moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jon Oloksi ja tervetuloa uuteen videoon. Pari Davidea aina on, että miten meni keikka. No, ihan itsin hyvin. Kyllä mä tykkäsin. Ja yleensä tykkäs. Ja joo. Mä menen sitten saman paikkaan sitten joulukuussa. Joo. Hyvin meni. Ja mä sain tänne senkin. Mä olin aika tyhmä. Miettisin, että miten tää avataan tää, kun mä en oo ennen tännestä avannu. Niin mä yritin tosta avata ja leikata puukon. Sit mä tajusin, että täällä on tommonen ihmeellinen juttu. Tosta kun kiertää, niin se on... No. En mä tiedä, en mä varmaan tuota säästä. Ehkä. No, loppujen lopuksi onneksi sain auki ja joo, mä sain vähän keikkapalkintoja, suklaalevyjä, toi, ja jenkki, purkka. Että joo. Kyllä yllättävän hyvin meni. Porukka tykkäs ja... Ja mä en oo ennen edes käynytkään siellä paikassa, missä mä olin tänään, niin... Oli ihan kiva näköinen... kämppä. Ja kivat ihmiset. Et, joo. Näin on. Seuraavaksi keikalla. 21. päivä. Marraskuuta. Mut joo, se on sitten moro. Tilaa kanava marraskuun kunniaksi. Tilaa kanava.